Mulla on ollut poikkeuksellinen mielenkiintoinen mahdollisuus tutustua Pekka Haaviston ominaispiirteisiin. Mä olin tekemässä elokuvaa Kiinassa ja Tiibetissä 15 vuotta sitten, jolloin Pekka oli ministerinä. Ja hän merkittävällä tavalla auttoi sen elokuvan valmistumisessa ja myös tilanteessa, jossa piti ratkaista hyvin, hyvin hankala ongelma. Ja silloin mä vakuutuin hänen poikkeuksellisesta kyvystään toimia diplomaattisesti, rohkeasti ja myöskin vakuuttavasti ja saada ihmiset kuuntelemaan ja ikään kuin vaikuttamaan ja toteamaan tosiasiat ja menemään näiden tosiasioiden mukaisesti. Tänä päivänä, kun Suomessa valitaan presidenttiä, mun on vaikea kuvitella parempaa henkilöä siihen rooliin ja tehtävään kuin Pekka Haavisto.